No niin, kuuottaret, vimpelipeli päättynyt ja tunnelmat ja kommentit pelistä. Joo, eka puoli aika. Olin aika huolissani, oli, tuntui jotenkin, se oli flekmaattista, niin ei ollut oikein henkeä penkillä eikä kentällä. Se niin kuin, siinä ei ollut oikein minkäännäköistä taistelua tai tappelua, mutta sitten onneksi Kopista tuli aika eri joukkue ulos siihen kolmannen erän alkuun. Että toiseen puolikkaan se niin kuin, täytyy olla tyytyväinen, mutta eka puoliaikas oli hengetön esitys, mutta että kaiken kaikkiaan nyt 8 päivää, 3 peliä ja 6 pistettä, niin se kai se pääasia tässä on. Sitten lähdetään, sitten tulee kovat vastukset seuraavaksi peräjälkeen, niin tarvitaan kyllä 40 minuuttia ensi viikon loppuun Forssassa, jos halutaan pelata voitosta.